No niin, Myssä, nyt näytäs meille kuinka pelataan tätä. No niin, tässä on tämmönen trummani. Tää on ihan tämmönen basic rumpupeli. Nyt soitetaan tämmönen emo-biisi kaikille. Selvä homma. Tässä on niinku 3 tommia ja 2 rässiä. Eiku... Basic vasar. Tämä on humppa-ankattu. Vaikuttavaa. Kyllä tää peli on hieman vaikea, ei niin. Ei tää oikee, niin. Hei, missä se biisi loppu jo? Hieno Myssä. No niin, yritetään.